No niin, tässä on tämmöinen ilman lämmöstä sähköä tuottava kytkentä. Eli tuossa on alumiinifolio, jonka molemmissa päissä on johot. Eli kun mä noita liitoskohtia lämmitän, niin se alkaa tuottaa sähköä. Eli kumpi niistä on lämpimämpi, niin se määrää sen kumpaan suuntaan sähkö kulkee tuossa alumiinifoliossa. Eli jos mä lämmitän vasemman puolesta, sähkö voi kulkea oikealle, ja oikean puolesta, niin sähkö voi kulkea vasemmalle. Ja jos ne on yhtä lämpimiä, sähkö ei kulje ollenkaan. Eli nuo ledit kertoo siitä, kumpaan suuntaan sähkö kulkee. Eli tällä hetkellä siinä ei kulje sähköä kumpaakaan suuntaan, kun ne molemmat pallaa. Mä nyt lämmitän tuota oikean puolesta ensin, niin nähdään, että tässä nyt on tuo oikean puoleinen ledi. No niin, eli nyt mä lämmitän tätä oikean puolesta liitoskohtaa vähän. Syttyy oikean puoleinen ledi, eli virta kulkee nyt esimerkiksi oikealta vasemmalle. Sitten mä lämmitän vasemman puolesta liitoskohtaa. En koske siihen, mutta ilma lämpiää siinä lähettyvillä. Syttyy vasemman puoleinen ledi, lämmitän oikean puolesta liitoskohtaa. Siinä on lämpösäteilyä ja tuommoista ilmasta johtuvaa suoraa siirtymistä tuohon liitokseen. Ja vielä toinen puoli. Näin se toimii.